antaa. Hei! Straight from the back. Straight from the back. Kiitos. I hope not Ronnie back. Oikein paljon tervetuloa uuden sunnuntai-videon pariin. Tänään ensinnäkin sun ja mun ensimmäinen yhteinen video Roopen selviytyjän jälkeen täällä alakerrassa. Ja se on taas hyvä jatkaa tuttujen jätkien kanssa. Tuomas ja Olli. Au. Hei hei. Hei. Moi. Hei. Eli tosiaan Gillan kovimmat liigatykit. Ehdottomasti. Varsinkin Litmanen. Joo. Varma tykki. Mut sut on nyt saatu takas Askiin, niin se on erittäin hyvä. Free Litmanen on nyt päässyt takas gameen. Tuttu juttu. Tänään on 5 sekuntia 3 vastausta. Minä juonan, pojat kilpailee. Haluatteko te nyt tässä kohtaa lyödä jo bettiin, kuka voittaa? Sä et oo hyvä tässä. Uno momento. Tämä ei ollut laturissa. Pieniä teknillisiä ongelmia. Niin, 5 sekuntia 3 vastausta konseptia olette pyytänyt paljon. Ollaan haluttu tehdä näitä paljon. Juttu on niin, että pojat kiertää täältä ympyrässä minun piinapenkille ja 5 sekuntia aikaa vastata kysymykseen 3 eri asialla ja painaa näin. Saa pisteen, jos onnistuu. Jos ei onnistu, ei pistettä. Arvovaltaisessa tuomaristossa on G-Mön, joka päättää, oliko yli 5 sekuntia tai ylipäätänsä, onko kysymykset ja vastaukset valideja. Valideja. Mä oon vali. Basically Jaakko on vari. Sääkö aloitat? Mä oon vahva kilpailija. Perkele. Mä ansaitsen aloittaa. Vieraanvaraista. Totta. Ei oo äijää näkynyt. Ei. Hienona. Komet viikset. Kiitos. No. Niin. Ennen kaikkea. Tervetuloa porukkaan. Kyllä. Joku uusi kaveri. Joo. Mä oon yrittänyt vähän tulla perässä. Noi on tyylikkä. Kaikki ajalla. Mä oon samaa mieltä. Meillä on kaikki viikset ekaa kertaa. Onko näin? Jaakko. Ollaanko me kaikki eka kertaa viikset naamalla videolla? Mitä vittua? Joo, nyt kun mindset on ihan jotenkin niinku... Kasvaako sulla? No. Kyllä, mulla kasvaa. Just shaiva sinne. Älä shaiva. Eli tästä voidaan päätellä, kaikilla on viikset, joten tilaa kanava, jos sulla on viikset. Jees, 5 tykkäystä. Tällä alustalla. 5 uutta tilasta. Voitatpa tällä alustalla löytää viikset. Joo, meillä on tullut ennätä. Nyt lähdetään liikkeelle. Roope. Yes. Nimeä 3 sun isoisän lempiasiaa. Tuolisistuminen, TV-kattominen ja pyöräily. Kova. Pyöräily. Tuolisistuminen, toi niinku... Joo! Toi hittas eri tavalla, onko sulla kiikkutuoli? Tiedätkö, sillä on semmonen iso musta yheistuttava, semmonen iso läskinojatuoli semmonen. Tuleeko sit jalat sinne? Tulee. Joo. Se oli kyllä hyvä, toi oli hyvä yhdistys se TV:n kattominen ja istuminen. Ja katsoo muuten Gillan pelejä. Niin, ja mietin vaan sitä, että olikohan se 3 se pyöräily nyt sitten enää siinä. Pyöräileekö se oikeesti? Ja kuntopyöräilä. No on sekin pyöräily. Pyöräily, polkeminen. Mm. Polkee. Hyvä. Pistetili avat. Faroope. Hieno nähdä. Oot sä hyvä tässä? Siis lähes yksi parhaista. Lähes yksi parhaista. Ai Litmasella on kova tatsi tähän. Lähes yksi parhaista kuulemma. No ei muuta kuin lähdetään kokeilemaan. Tai siis mullahan tulee siis aivan ihmeellisiä juttuja tässä, että niinku. No nyt me mennään suoraan sit sinne. Katsotaan mikä syvään päätti. Litmasen salaisuus sen kammio. Tää on paha. Nimeä 3 tube-kanavaa, jota et seuraa tubessa. Toimistopojat, Niko ja Santtu ja Ronnie Back. Ei kyllä vie paikkansa, mutta... Ja nappula ei painettu! Mä oon kova tässä. Hei, mä valehtelin. Sä valehtelit, se oli ihan selvä. Mulla on oikeesti ilmoitukset päällä niitten kanavit. Vittu toi jätkä alkaa käppää nyt tässä. Ota vittu se hattu! Ei, oh se... shit, toimistopojat julkaisi. Mä lähden menemään. Siitä ilmoitukset päälle vittu. Mönkkönen, nimeä 3 esinettä, mitä saattaisit löytää isäsi autotallista. Jakoavain, ruuvimeisseli ja porakana. No voi vittu. Toi meni suoraan raakseen jätkälle toi. Meni väärälle äijälle vittu. Instant, se on kattoo vaan sen työkalun paket, mitä sieltä vois tulla liuta lisää. Oh, toi oli helppo. No mä sanoin, että mä aloitin helpolla. Äijälle pois perseen. Perseen kautta. Messi. Pistettiin vielä avattu, paitsi siltä yksi faija parhaista. Mun faijakin. Sä sanoitkin lähes, joo. Mä oon niin jonneja oikeesti. Me ollaan todella jonneja. Kesä on tulossa, se on kesäkiima. Yes. Sit mennään. Nimeä 3 asiaa, mitä sanot, kun olet yllättynyt jostain. Mitä helvettiä, kuka vittu toi on ja miksi vitus juokset? Miksi vitussa juokset? Why are you running? Toi mikä kysymys oli Litmaselle, miksi sä juokset? Kaveri ei oo paljon juossut tässä lähiaikaa. Toi...
Ei, no, ei, mitä meillä niinku oli? Siis, mitä Roope tarjosi meille? Siis no mitä helvettiä. Joo. Mut mä luulin, että se on sellainen vahingossa, koska mä luulin, että se on mitä helvettiä täällä kysymykselle. Ei. Mut se lasketaan se ei, yksi. Ei, se oli siihen laskettu, kun mä yllätin. Se oli mun mielestä ainoa, mikä tosta hyväksytään. Kuka vittu sä olet? Joka kerta, jos sä yllätyt jostain asiasta, niin... New guy comes and I say... No mut se on silloin, että new guy comes. Sä et ikinä tavannut sitä aina. Kuka vittu sä oot? Tuo on jo vähän törkeätä silleen. No ihan perus kyllä. Oi Jari Jyrä. Menikö läpi Jaakko? Ei varmaan mennyt. Tässä ei tarvii video. Tässä ei tarvii edes varia nyt. Ei muuta kuin kilistellä variksia. Ei mihinkään, ei mihinkään kyllä ton. Vitu variksia. Nimeä kolme ainesosaa, mitkä ei kuulu makkarakeittoon. Tomusokeri, farinisokeri ja vaniljasokeri. No voi voi, kato kun pääsee siihen sokerin virtaan, niin... Sugar. Mene nyt siitä imemästi. Helpot pisteet. Litmanen pistetili avattu. Meneekö munkki syömättä ilman tarvii lipoa kieliä? Ihme makkaramies. Meneekö? Häh? Kun syöt munkin, sokerimunkin. Mene. Ei todellakaan. Ei vittu. Siis sormiin vai huuliin? Huuli. Miksi vittu sun No sormet on ihan suolas. Sokeri. Suola. Suolan munkki. Cap. Hieno hattu. No vittu kiitos. No vittu, ole hyvä. Nuole sen. Nuole. Sun sormi. Ei. Ei muuten kuin nuole. Nuole. Miks sä nuolet sun sormiin? Täh? Miks sä nuolet sun? Niin. Mikä on konteksti? Niin. Siis kun otat munkista kiinni, sä syöt tälleen, sulla jää sitä toljaa. Mä munkkeihin kosken, ne on niinku, ne on pyhiä. Mm. Only for nunnas. No niin, Tuomas, salaisuuksien kammio. Nimeä kolme asiaa, mitä Litmanen voisi tehdä paremmin killan managerina. Johtaa jo. En mä tiedä. Johtaa joukkoja oli tulossa. Joo. Mä koitin sanoa johtaa joukkoja. Mitä joukkueen johtaja voisi tehdä paremmin? No johtaa joukkoja. Tuo on aika ruthless. Aika ruthless sieltä. Sori. Mitä muuta sun tulee mieleen? Sori. Se lähti kylmä hikki täällä sinne. Möykkö, ne menee ihan jäihin nyt kun se miettii. Mitä kärkimiehen että... pitäisi tehdä enemmän? Maaleja. Maaleja. Se meni ihan lukkoon. Johtaa joukkoja. Yksinkertainen vastaus. Ei mä koitin johtaa joukkoja kentällä, mutta sit mä olin silleen, että se on mun homma. Se on sun homma. Niin, että en mä voi vastaa tämän litin puolesta. No niin, kyllä. Tästä tulee kuuma. Kai nyt. Mä rinnut itteri. Kato nyt se otti. No niin, come on. Nyt se otti kotipaino sieltä. Vieras. Anteeksi. Ole hyvä. Nimeä kolme asiaa, mitä toivoisit omistavasi, mutta et omista. Kuumaailma pallon, purjen veneen ja kultaharkon. Okei. Yksi. Kultaharkko. Happohotellista tuttu. Mm. Aika mielenkiintoiset vastaukset. Kuumailmapallo. Mieti miten leijä se on. Ois. Sä oot vaan silleen... Mut miten sitä ajetaan? Ei sit... Oot sitä ikinä miettinyt miten kuumailmapallo ajetaan? Oon oikeesti miettinyt. Mut tuulella. Joo, siis... Okei. Okay. Siis... Mitä jos ei oo windi? Ja sit mennään vähän alaspäin, jossa on vähän vähemmän tuulta ja sit mennään vähän ylöspäin. Ja sit sillä tulella säädellään sitä korkeutta. Mistä pitusta sä tiedät tuon? Onko se ollut? Eikö sä vaan puhuu paskaa? Ei oo paskaa! Niin se on se toive. Okei, mutta annetaan piste. Kyllä se oli tarpeeksi hyvä suoritus. Se oli kylmää. Ja tämähän oli sinänsä helppo kysymys, koska sä voit vastata tuohon mitä vaan. Mitä vaan? Jep. Jos et sä tätä saa, niin ei susta oo mihinkään. Oho. Nimeä kolme asiaa, mitkä saa sut nauramaan. Päärynä, rypäle ja mönkkönä ja rannista ja puhakka. Sinä saat 5. Siis tää on kyllä niin outo jätkä välillä. Toi homma alkoi päärynästä. Mulla oli päärynä mun mielessä ja mä koitin saa sitä pois, kun sä olet antanut tuon kysymyksen, mutta mä en saanut sitä pois. Mut ymmärsitkö sä siis kysymyksen? Siis kyllä mä mikä vähän... asia saa sut nauramaan? Asia? Vittu, ollaanko me asioita? Päärynän rypälle. No siis. No niin, Mönkkö. Nyt tulee. Anna tulla. Kerro mulle. Tissit sanaa mukaan lukematta. Nimeä kolme termiä rinnolle. Utareet, lypsypallot. Ja hinkit! Jos lypsypalloiksi kutsut jos... niitä... Vittu. Sä olet neitsyt. Niinpä! Mä en tiedä, tuo saattaa kyllä olla niinku aivan eri tason päällikkö, joka kutsuu niitä lypsypalloiksi. Sulla on niin... Meni toi muutenkin synkäks, vittu. Utareetkin on kyllä sellainen juttu. Meniks läpi? Ne voi laittaa. No venaa, nyt täytyy prosessoida, mitä mä äsken kuulin. Utareet, lypsypallot. Ja hinkit. No hinkit on ymmärretty. Jaakko.
Se on liian nuori kuulemaan tollasta. Mä tiedän, jos sä laitat ne semmoset se imukupit niihin, semmoset mitä... Mutta eikö se ole käyttänyt? Mulla on meidän. Mut siis, no mitä me voidaan tehdä nyt yhteinen päätös? Kyllä. No kai tuossa oli myös vähän freestylin ainekset. Et no oli hyvä. Saahan tossa varmaan valita mitä haluaa sanoa. Mä alan käyttää tota. Älä vaan käytä. Ei, älkää käyttäkö kotona. Joo, ei. Älkää oikeastaan missään muualla. Joo, ei baarissa. Ei yhtään, varsinkaan rannalla. No varsinkaan. Varsinkaan rannalla. Hei, hyvät pisteet siitä. Helppoa, kiva. Yes. Tää on jännä, kun joka kerta näiden videoiden myötä, niin mä alan pikkusen muuttaa niinku omaa mielipidettäni teistä. Samaa. Silleen vähän. Ei paljon, mutta silleen vähän. Mut kaikista tulee koko ajan uusia piirteitä. Juuri näin. Vaikka tälläkin porukalla ollaan tietä tampattu, niin kyllä. Tää oli ihan uutta mönkköstä. Tuomas lypsypallon mönkkönen. Älkää käyttäkö tota. Kuule. Se on mennyttä jo. Se on mennyt. No mennään eteenpäin. Mennään. Tilanne on aika tiukka. Kaikilla 2 pistettä. Nimeä 3 julkista, kenen kanssa tekstasit viimeksi. Roni Back. Olli Litmanen. Toi. Floridan mies. Mikä? Ätkäjätkä. Anton Lundell. Just. Pakko sanoa, että aika loppu, mutta... Mutta ne kävi mielessä. Ne kävi 3 viimeisintä. No ne tais olla. Laitoin Anttonelle tsempit finuihin. That's the cap. Tää on Vari. Oho. Miksi tämän nostit? Sun pitää mennä Roopen luurille. Tämä on Vari. Mulla on loppu aikakin. Mä meni 15 sekuntia. Mut mä haluun nähdä. 3 viimeisintä. Jos sä oot lähettänyt mulle viestin, niin sit on... En mä laske sua julkkikseks, saatana. Oho. Nyt meni vittu henkilökohtaiseksi. Ja en halua vastata myöskään näitä 3. Vastasit sitten kuitenkin. Roni Back. Siellä. Roni Back. Ei, mutta sori, mä oon nyt väärä käyttäjä. Niin, tää aivan. Gilla. Niin, just. Olli Litmanen. Ei, siellä on Lauri. En muistanut. Tähkä siis. Ilmaveivimies. Joo, kyllä se. Joo, Vari tsekattu. No okei, meni myös 15 sekuntia, mutta niin meni kyllä vastauksetkin päin persit. Ei pistettä. Ja se muutenkin oli sellainen tekstasit. Lasketaanko Instagram DM:n storeihin vastauksiin? Niin, kyllä. Eli toisin sanoen, jos mä olisin tänään vastannut Kanye Westille, Kim Kardashianille ja vaikka Justinille laittanut IG DM:ssä viestin, niin olisiko se laskettu tekstasin? Sinähän ei sanottu, että tekstasin backi. Ymmärrän, jos se ei sulle vastata. Ei vittu, ei vastata. Ja juoppa Litmanen. Nimeä 3 asiaa, mitä tykkää tehdä viikonloppuna. Vodka Red Bulli, pyöräily ja sitten konttaaminen. Missä järjestyksessä? Ensin pyöräillään ja sitten otetaan vodka Red Bulli. Kerro sun lauantain rituaaleista. Mikä järjestys on kyseessä? Miten meni toissapäivänä? Millä me lähdetään? Pyörällä baariin. Joo, pyörällä baariin. Ja baarissa vodka Red Bullia ja sitten kontotaan himo. Näin, 3 pistettä. Kyllä mä ton ostan. Helppo. Helppo. On se helppo. Kyllä joko mä ite tykkään käyttää noista taksia, mutta... Ei mulla varaa. Nimeä 3 asiaa, mitä teet, kun sammutat valot. Käännän katkasi ja suljen silmät ja menen nukkuun. Eli nää laitat takaisin ne valot päälle vai? Mä nukun valot päälle. Sä kerroit kans tarinaa, eli sulla on valot päällä. Sammutat valot. Mä sammutan valot. Sen jälkeen sä laitat valot päälle. Sitten sä laitat silmät kiinni. Ja sitten sä menet nukkuun. Nää vaan niinku sammuu uudet, kun sulut silmät. Vittu sä olet eksoottinen kaveri. Äijät ei käynyt yökylässä meillä. Ilman kose ei olla käyty yökylässä. Ei olla. Ei varmaan pisteitä. Ei tuu pisteitä. Nimeä 3 asiaa, jotka pelastaa krapulen. Purona, perokka ja ihan vitun pitkä lenkki. Miten näin rannista vastannut magnesium tabletti? Toi olisi ollut kyllä kova. Eikö se kakkosvaihtoja? Se olisi O. Ja perokas. Mm. Niin. No, onko se monivitamiini? No vittu keltaista limsaa litkua. Jotain se on. Eli sä vaan niinku värin perusteella otat sitä. Joo. Jos se on keltaista, niin sille lähtee darra. No fanta, perokka, jaffa. Aivan. Potato, potato. Mutta eiks urheilukrapulassa ole vitu hengenvaara? No onhan se. Oh. Mutta tiesitkö sä, että siis käytetään niinku väriaineita vaan, millä vaihdetaan se väri? Että sit pitäis vaan niinku katsoa, että mitä siellä on siellä juomassa, eikä niinku minkä väri. Milloin vittu Litmasen on tullut noin fiksu? Mitkä se on sun krapulajutut? Mä näin sen vittu jossain Turun Prismassa, kun äijä asti valkosipuli myrtti sen suolakurkkuun. Niin ja näet mistään musta puhunutkaan vittu viikkoa. Ja ne on vittuun hyviä. Niin. En syyttänyt. No on vittu. Mä halusin vaan, että kerrot julkisesti. Niin. Ja vittu myrtti, ne ottakaa yhteyttä ja pikkuhiljaa. Vastakkaan mun viesteen. Teettekö, että mulla on yksi asia, mitä mä olisin halunnut pitkään tehdä? Tää ei liity mitenkään mihinkään. Mutta te tiedätte, että eduskuntatalossa on se hissi. Mm.
Mun tekisi kovasti mieli joskus päästä kokeilemaan. Tiedätkö nää, kun paljon mua pituutti, kun mä pääsin sinne eduskuntataloon ja sitten mä kysyin, että saanko mä käyttää tota damn hissiä? Ja et saanut. En. Se sanoi, että täällä ei toimi estä. Damn hissi. Onko se mistä Jalli saanut pullappaa? Siis kaikki pullappaa, terapeutti Villekin painaa. Mä ostan tätä, toi oli hyvä juttu. Mut nää ei leikannu. Sorry. No, mut katsotaan mitä editorit tajuaa. Joo, no mikä on niinku hurja juttu, mitä kiinnitän hississä? No pannu. Noin, eteenpäin. Voi miettiä jotain muutakin vaihtoehtoa, mutta... Mitä muuta pahaa hississä voi tehdä? Niin, en oikein tiedä. Siis... No ehkä hakata joku tai... No tyyliin. Hissi on kyllä aika eksoottinen paikka kyllä hakata joku. Vitussa on jotain hississä. Siis se on tosi eksoottinen paikka monelle. Eri jutuille. No. Varsinkin silloin, jos naapuri tulee samaan. Sitten on muuten meininki. No. Oletteko muuten huomannut, nyt vittu jatketaan tätä hissikeskustelua hetken aikaa, että hisseissä on joko vitun kiusallista, tai sitten siellä ei ole kiusallista yhtään. Siellä ei ole sellaista välimaastoa. Joko kaikkea vaan turpa kiinni, tai sitten niinku lätistä jotakin pois. Niin. Niin, tai että siellä niin, joku heittää vähän jotain leukaa ja sitten olette sellainen niin kuin hehe. No sanotaan, että mä en ole klikkinä se, joka aloittaa keskustelua. Mä oon hissikeskustelua. Sama. Mä rupean aina jauhaa. Mä oon vähän vaihtelevasti. No eli sä oot se välimalliäijä. Just mitä sanottiin, että ei oo mitään niinku puolikasta vai? No mä oon ehkä välimalliäijä tossa, että niinku, mä oon tämmönen hybridi. Hybridi? Okei, okay, eli tilaa kanava, jos tykkäät hisseistä. Nimeä kolme asiaa, mitä pitää pestä usein. Pippeli, kainalot ja tissiväli. Et vaatteita et tykkää pestä. Ei niitä tarvi aina usein pestä. Mulla on tarina Litmasen pyykinpesusta, kun me asuttiin yhdessä. Niin Litmanen pesi aina siis täyden koneen pyykkiä. Jumalauta. Ne oli 4 päivää siellä koneessa. Ja mulla oli se tunne itselleni, että mun ei tarvii ikinä pestä pyykkiä, koska mä ikinä päässyt pesen pyykkiä. Koska Litmanen pyykkiä tuli aina siellä. Niin mä ostan ton vastauksen, ettei tullut pyykkiä. Sä pesit oikeat paikat. Sanotaan. Niin, kyllä. Pippeli ja tissiväli. Tissiväli on kyllä. Se on. Tärkeä. Nää on tärkeä. Nimeä 3 asiaa, mitä sanot, kun olet etuajassa bileissä. Morjesta. Kiva olla täällä. Ja mitä äijät? Miten... Kaveri kävi se koko keskustelun aloitus. Niin. No hei taas, tarinan kertoja. Jos sä oot etuajassa, oot silleen, että mis vittu kaikki on? Ei kysellä ole turhia. Ketä nää on? Jos kenelle sä puhut? Joo. Sille äijälle, kenelle mä meen. Tai muijalle. Ei, niin. Mut sä sanot asiat, mitä sä voit sanoa, kun sä oot ajallaan tai myöhässä. Moro, mitä äijä? Niin. Sä pystyt sanoa sen, olet sä etuajas myöhässä tai et tuu ollenkaan tai niinku. Mä sanoisin silti. No mitä me tehdään? Kolme vastausta tuli, mutta liittyykö ne siihen, että hän on etuajassa? No kun kysymys oli, että mitä sanot, jos olet etuajassa, niin kyllä nyt noja asiat voi sanoa, jos on etuajassa. Mä sanon näin. Moro, mitä äijä? Moro. No ei mitään, ota piste sit ja pistetään rulla pyörimään. Hala gilla, puita uuniin hei! Puita uuniin! Voi katsoa pelejä. Nyt ollaan siinä pisteessä video, että me lähdetään viimeisen kierroksen pariin. Tilanne on vitkuttava. En kerro mikä on tilanne, mutta nyt me mennään. Taas vittu jännityksessä, no niin. Nyt vittu joku hyvä kysymys. Ota vaan. Jees. Nimeä 3 asiaa, mitä voit peittää suklaakastikkeella. Nännit, huulet sekä mansikan ja sitten jos huulet ei kelpaa, niin sitten... Parempi kelvata. Kyllä se nyt kelpaa. Parempi kelvata. Parempi kelvata. Hyvä. Tämä oli erittäin hyvä vastaus, pakko sanoa. Nännit nipples. Chocolate nipples. Mut kyllä se on aina semmoinen. Joten. Mulle pikku semmoinen. Joskus, en ole koskaan vielä tehnyt, en omieni varsinkaan, mutta siis jonkun muun. Niin se voisi olla ihan... Se voisi olla ihan fresh. Vaikka stressileet. Kermavaahtoa myös. No niin, mitä? Miks ei? Mitä helvettiä? No ei mitään helvettiä. Kaikki. Miks ei? No miksi sä voit peittää sille mitä vaan? Just. Sä voit peittää sille mitä vaan. Kun toi kokonaan noin stressilit ja kermat. Ihan mitä vaan. Hyvä roope. Helppo piste. On tekijä. No niin, puhu mulle. Minä puhun sinulle. No niin. Tykkää videosta. Onko sulla ikävä tota? Koko ajan. Onko se niinku ik? Toi oli kauhean. Toi oli kyllä. Toi oli tosi paha. Nimeä 3 synonyymiä sanalle. Rakastelu. Seksin harrastaminen. Seksuaalinen. Seksuaalinen. Seksuaalinen kanssa käyminen. Ja
Seksin harrastelu. Tai paneminen tai... Nubauttelu, nussiminen, jne. Seuraava. Vittu, mä lähden taas menee. Ai ja vittu, täältä tulee outoja juttuja, kun liittyy jotain. Vittu! Jotain. Nimeä 3 asiaa, mitä pitää ottaa huomioon työhaastattelussa. Ikä. Kenen? Tai oma. Eikö vittu, kumpi kysyy? No. Onks mä haastelija vai oot haastelija vai? Kuka vittu kysyy 5 sekunnin aikaa kysymyksiin takas? Vastaa siihen kysymykseen! Joo, mulla on 5 sekuntia aikaa. Mutta onks tää siis työnantaja kysyy vai kysynkö mitä? Vastaa jotain! No kun aina meidän käsille uusi yritys. Nimeä 3 asiaa, mitä pitää ottaa huomioon työhaastattelussa. Entinen työkokemus, palkka ja... Mitä haluat tehdä? Mitä haluat tehdä? Vittu, mä oon K-marketin kassan duuni. Vittu, jos kirjanpitäjäksi pääsis. No mä haluan olla lakimies. No mitä vittu? Ai et. No ei varmaan taas pisteet vittu. No ei varmaan taas pisteitä, joo. Oikein hyvää suorittamista. Tilanne on aika hauska tässä tällä hetkellä nimittäin, kun käytiin tämä viimeinen kierros. Tilanne on se, että Litmanen 4, Roope 4. Joten se on jatkoaika. No mitä vittua mulla on? No 3. Mä lähden varmaan menee. Ei pappa. Sulla on 3. Tämä on jatkoerä kerrasta poikki. Nimeä 3 vihreitä asiaa. Voi kukka, appelsour, viina ja sitten toi lehti. Saanko olla vari? Hetkinen. Hetkonen. Onko värisokeus? Miten? Mitä helvettiä tapahtuu? Sanoisiko, että voi kukka on vihreä? On se vihreä. Ne lehdet. Vitut on kuin keltaista. Se kato se alaosa siitä. Juu. Siinä on vihreitä, niin, mutta jos niin, minä menen kadulla kysymään joltain, että minkä värinen on voi kukka, niin kuinka moni keltainen. Me vastaa keltainen. Nimeä 3 eläintä, jotka liikkuu 2 jalalla. Tuomas Mönkkönen, Emil Kiiskinen, koira kissa. Uudestaan. Okei, sillä oli avaimet voittoa kädessä, mutta se meni penkin alle. Ja syvälle. Olli oli se jätkä, ketä tiputtaa ne avaimet sinne hissikuilun väliin. Nimeä 3 syytä missata koulu. Juna myöhäs, iskä auto, rengas hajos ja mutsi ei suostu heittää kouluun. Okei. Vähän tiukka toi 5 sekuntia. Mutta... Kyllä se menee ehkä siihen. Kyllä se menee ehkä siihen. Kyllä me annetaan tosta. Kyllä me annetaan tosta. Kyllä hyvä mutsi. Siinä oli, joo. Siinä oli ikäviä juttuja, mutta kyllä toi meni, kyllä toi meni. Äiti vie mut kouluun. No vittu en vie! Nimeä 3 asiaa, mitä teet koulun jälkeen. Otan sukat poissa, jonka jälkeen mä lähden saunaan ja sitten pyyhin kainalot. Jatko paikka. Kyllä. Nimeä 3 jäätelömakua. Vanilja, suklaa, kinuski, mansikka, päärynä. Sä pyysit 3. No mut mä oon noin 5! Oho, no niin, boom! Mä nimesin muuten 5 jäätelöä! Jaa! Joista yksi on... Tuossa testoja. Kinuski! Laita CV, vittu tai jotain. Mun lempijätski on muuten kinuski. No niin, mees nyt sulle hyvä. Come on, vamos! Kuka on sattunut? Come on, vamos! Kuulostit ihan Laliika Santamari mainostakaan. Mä otan nää pisteet kuule. Come on, vamos! Come on, vamos! Come on, vamos! Laliika Express. Ne oikeesti pisti yhden kreikkalaisen jätkä sanomaan sillä tuolla lailla. Täysin samalla tavalla. Eikä laittaa. Laitto sillä eilisessä. Come on, vamos! Come on, vamos! No niin, mennään. Nimeä 3. Limaista asiaa. Roopen kulli, varpaat, jotka on saajannolla ja... Ai ai! Kösen kainalot. Ai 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 ai! We have a winner! Yes, yes, yes. Ja se on rannista tuolta. Ja valot loppu samaan aikaan. Pitkästä aikaa sunnuntai ja viikon päästä sunnuntai uudestaan. Ehkä nää jätket messis, ehkä jotkut muut. 35% edelleen ihmisiä, jotka ei tilaa tätä kanavaa, droppaa meille tilaus. Ota jätkät haltuun somessa. Tuomas Mönkkönen, Olli Litmanen ja me nähdään taas viikon päästä. Se on moi! Come on, come on! Come on, come on! Jumalauta. Ja tulkaahan katsoa pelejä.